kun mä näin tämän otsikon, niin mä pystyn jo aistimaan, mikä se vastaus tulee olemaan siihen, jonka vastaus on yleensä hegemoniselta talouspuolelta, että haha, ei. Ja sitten jotain julistettuja mielipiteitä. Ja täällä että äh, onko tämä aprillinen pila? Jostain äh, jos toi lista toteuttaa, me kaikki kuollaan. Äh, mä en niinku, äh, löytänyt tästä artikkelista mitään niinku, Erityisesti perustelu niille asioille, mitkä ei toimi. Se, mikä yleensä menee, on se, että jos joku ehdottaa jotain, vaikka veronkorotuksia, niin sitten joku on silleen, että aina jos veroja korotetaan, niin se aina johtaa siihen, että tuottavuudelle tapahtuu näin tai investoinneille tapahtuu näin ja ei onnistu. Ja sitten siinä on vähän sellainen omituinen tilanne, että veroja ei koskaan voi korottaa, koska nämä seuraukset. Mutta sitten verojen korotuksella ei ole mitään positiivisia seurauksia. Ja sitten on sellainen, sellainen tilanne, että se on automaatio, että tilanne on mikä tahansa, niin veroja alennetaan. Mutta jostain syystä me ollaan alun perin päädytty veroihin. Niin kuin. <laughs> Mä sitten tiedä, että onko EKL se, että veroprosentti voisi olla nolla. Et Siinä on, joku, niin kuin siinä on pakko olla joku logiikka koska jos sun argumentti on, että ei voi tehdä näin, koska näin ja se tulee aina joka ikisessä tilanteessa. Mutta tämä on niin kuin yleensä se tyypillinen talouskeskustelu, mikä Suomessa on ollut pitkään, 90-luvut lähtien. Ja se on helppoa, että sä voit aina mediassa me olla silleen, että joku ehdottaa jotain, ja sä oot silleen, että ei. Ja sitten kaikkea silleen, okei ja sitten mennään eteenpäin. Minkään ei ikinä koskaan tarvitse muuttua ää, siinä mielessä, jonka takia ne vastaukset on helppoa etukäteen jo ennakoida. Mutta mennään Patrizio Lainan listaukseen. STTK on Patrizio Laina laati listan peräti 8 miljardin euron veronkiristyksistä. <coughs> STTK on Patrizio Laina kohdistaisi veronkiristykset etenkin yrityksiin, varkkaisiin henkilöihin, autoiluun sekä ympäristö- ja terveyshaittoihin. Mä sanon myös toki tässä sen, minkä mä oon sanonut aiemminkin, että mun mielestä veroprosentti voi olla nolla, mikäli meillä on varallisuusvero. Ne käy, mikä on mun mielestä mielenkiintoista sillä, että talous menis aika, kasvaisi aika massiivisesti varallisuuden muun suhteen, mutta sitten Ihmiset ei voisi hamstraa ihan vitun paljon omaisuutta, vaan se on pakasti koko ajan kierrossa se kyseinen omaisuus. Eli talous voisi niin isossa mittakaavassa hyvin, mutta tämmöinen esitys ei voi koskaan saada kannatusta, koska se tarkoittaa, että jotkut ei voi olla äärimmäisen rikkaita. Ja kysehän on vielä tarkemmin sit sitten sen hilaamisesta, että mikä on se varallisuusvero, eli millä tavalla, voihan va vaikka sopia, että varallisuutta voi olla, jo olla jollakin ihmisellä 100 miljoonaa euroa, mutta ei enempää kuin 100 miljoonaa euroa. Se tarkoittaa sitä, että kaikki lähtee pois Suomesta. Toimihenkilöiden kattojärjestön STTK on pääekonomisti Patricio Laina sanoi, että julkisten menojen leikkauksilla on vaihtoehto. Tuntuvat veronkiristykset. Ja mä en tiedä, onko ne loput tuntuvia, mutta. Se, että sun sairaala ei toimi, ja joku pitää mennä synnyttää ja se kuolee, niin mun mielestä se on tuntuva leikkaus. Ja sitten jos joku on siellä, Aa, mulla on 20 vähemmän rahaa kuussa. Ai vitsi, ai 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 ai. Nämä mielenkiintoisia, nämä erilaiset suhteellisuudet näissä asioissa. STTK esitti ennen eduskuntavaaleja, että Suomen kokonaisveroaste eli verotulevaisuuden suhde bruttokansantuotteeseen pitäisi pyrkiä säilyttämään vuoden 2022 tasolla. Valtiovarainministeriön sitten päivittyneen ennusteen perusteella veroaste on ilman uusia toimia laskemassa vuoteen 2027 mennessä niin paljon, että veroasteen vakauttaminen edellyttäisi peräti 8 miljardin euron veronkiristyksiä vuositasolla. Tässä on myös siis se, että jos ajatellaan niin kuin verotusta, niin me mietitään budjetti ja sitten me ollaan siellä, että hei, meidän verotulot ei riitä tähän. Okei, me voidaan velkaa. sitten me no ehkä me halutaan ottaa näin paljon leikataan näistä julkisista menoista. Ja sitten, jos mietitään oikeistohallituksia, niin ei periaatteessa ole olemassa mitään rajaa, että kuinka paljon julkisia, julkista puolta voi leikata. Se on periaatteessa ihan täysin auki. Ainoa, mikä raja tulee vastaan, on se, että ihmiset ryhtyy väkivaltaiseen vallankumoukseen. Että niin kuin jossain määrin. Ja nämä on siis että jos historiallisesti katsotaan, että miten niin tämmöiset sosiaaliturvamuutokset ja uudistukset on tullut, niin ne on tullut kompromissina, koska on haluttu välttää äärivasemmiston vallankumous. On ajateltu mun mielestä ihan oikein, että kun on tietynlainen sosiaaliturvataso, niin ihmiset ei radikalisoidu niin paljon. Et se on niin kuin nähty niin monta kertaa, että jos ihmiset on tarpeeksi heikossa tilanteessa, niin se johtaa vallankumoukseen. Tästä on niin kuin tosi hankala päästä irti. Niin sitten porvarit on että hei, tämä on hyvä juttu. Että jos me voidaan niin kuin antaa tietyn verran sosiaaliturvaa, niin meidän tarvitsee pelata. Mutta sitten on niin kuin toinen laita ehkä oikeastaan, joka on silleen, että... Ää, me ei, me ei muisteta, mitä historiasta tapahtuu. Me ei jakseta lukea mitään, koska me pitää vaan tehdä töitä koko ajan. Niin sitten mennään siihen hysteeriseen moodiin, jossa sitten ja leikataan kaikesta ihan sama, mitä tapahtuu. Et ajetaan täysillä puuta ja toivotaan, että ei osuta siihen. Ja sitten lopulta käy, mitä käy. Tätsärillä ei käynyt ihan niin hyvin. Hän olisi voinut käydä myös niin, että mitä ongelmia missään vaiheessa olisi tullut ja sitten niin kuin, että oltaisiin saatu väkivaltakoneistolla kaikki ratkaistua. Mutta nämä on sitten aina tämmöisiä, että onkin ongelma ongelmaa vähän se, että kun siellä on kuitenkin normi-ihmisiä siellä ja mitä äärimmäisen rikkaita ihmisiä, niin jossain vaiheessa alkaa vuotamaan se laiva. Ja poliitikkojen niin selkärangattomina on aika vaikea tehdä mitään, koska he ei ole koskaan valmiita siihen väkivaltaan. Niin sitten on sillä että oho, hups, noin mitä me käskyiltään, ei tottele meitä. Sitten on sillä aika ei tässä mitään, luovutetaan sitten. Et se on sitten se ainoa vaihe, milloin periaatteessa ollaan valmiit luovuttaa. Et muuten sitten vaan niinku tsekataan kaikki asiat sillä, että joo, me tehdään tämä muutos. Ihan sama, mitä tapahtuu. Ihan sama, mitä yhteiskunnalla tapahtuu, mitä muuta. Me vaan vedetään tämä loppuun asti. Ja siinä on siis se, että myös niinku nämä nykyiset leikkaukset, mitä tapahtuu, ei ne täysin romuta järjestelmää. Et, et kyllä niinku on mahdollista tehdä sen verran leikkauksia, että jotain oikeasti tapahtuu. Mutta mut siihen ei mennä että nämä niin tehdään koko ajan. Mutta tietenkin sit seuraava hallitus, jos seuraava hallitus oikeastaan hallitus, se tekee taas samat leikkaukset. Ei, ei tästä pääse pois, koska meidän niin kuin, uh, budjetit kasvaa ja tietenkin niin nämä kaikki leikkaukset tuottaa muissa kohdissa huoltovelkaa. Et jos mä säästän um, siitä, vaikka ennaltaehkäisevässä hoidossa jossain, niin tietenkin se näkyy sit myöhemmin siellä, että et hoidetaan jotain tosi moniongelmaista ihmistä. Niin sitten ollaan sillä, että hei, miksi meillä maksaa tämä näin paljon? Nyt meillä on nämä kustannukset noussut, leikataan tästäkin. Ja sitten tietenkin, jos ennaltaehkäistö on leikattu, sitten siitä aktuaalisesta hoidosta, mistä hoidetaan äärimmäisen hankalasti tilanteessa olevia ihmisiä, ja sitten oikein ei ole mitään jäljellä. No sitten periaatteessa on jäljellä siis, sitten on vankilajärjestelmä. Että sitten voidaan lisätä poliisin budjettia, ja sitten voidaan lisätä sitä vankilajärjestelmien budjettia. Tämähän on siis semmoinen, mikä näkyy joissakin tietyissä maissa, kuten Yhdysvalloissa, että Kaikesta leikataan, mikä liittyy sosiaalihuoltoon, terveydenhuoltoon tai yksityistetään niitä. Sitten myös oikeastaan yksityistä vankilajärjestelmää, missä Bill Clintonkin oli mukana. Ja sitten ne kaikki on yksityistetty, ja se tarkoittaa sitä, että yhteiskunnallinen vastuu on annettu yrityksille, joita ei kiinnosta kantaa yhteiskunnallista vastuuta. Koska se ei, jos mientää, että meillä on peli, jossa on säännöt, niin meillä on erilaisia pelaajia, niin yrityspelaajat, ne, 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 se ei kuulu niiden pelin sääntöihin, että ne välittää yhteiskuntavastuusta. Ainoastaan siinä mielessä, että jos se, äh, niin joku taho sanoo niille, että lain mukaan teidän pitää noudattaa niitä tai teillä uhkasakot, jonka jälkeen me nähdään se jatkuvat tilanne, että yritykset näkee sen riskinä, mutta jos se tuottaa enemmän voittoa, niin ne on valmiit ottamaan sen juridisen seurauksen siitä tai voi maksaa sen sakon siitä. Ne vaan katsoo, että se sakko on pienempi summa kuin se voitto, niin tämä on aika itsestään selvä vastaus tässä tilanteessa. Sitten ne katsoo sen mahdollisimman PR-haitan, mutta sitten sulla on sen verran isoja yrityksiä, että sillä ei ole merkitystä. Et ei niin kuin Nestlen kannalta enää ole mitään merkitystä, mitä ne tekee. Ne on tehnyt niin paljon huonoja asioita, mitä voi tehdä, ei se mitään, mitään väliä. Sama juttu Coca-Colan kanssa, sama juttu vaikka Pepsin kanssa ja kaikkien tämmöisten niin isojen konglomeraattien kanssa. Sitten on tietenkin näitä, jotka käytännössä oikeasti omistaa kaiken, mutta kukaan ei tiedä niitä nimeltä. Ja näin tein viittaa mihinkään vaan siis sillä että niin kuin on, äh, ihmisiltä ehkä välillä katoaa tämä kuva siitä, että kuinka vähissä käsissä äh, isot määrät resursseja on. Mutta tota, joo, tämmöistä niin kuin. Maalailua vähän, mutta tämä on niin kuin että hieman ehkä pessimistinen näiden asioiden kanssa. Esimerkiksi vasemmistopuolueet ovat omissa vaihtoehdoissaan esittäneet enimmällään runsaan 2 miljardin euron veronkiristyksiä. Helsingin sanomat kysyi lainalta, mitä veroja hän olisi valmis kiristämään yhteensä jopa 8 miljardin euron edestä. Lainan koosti vastaukseksi esimerkinomaisen listan, joka on kokonaisuudessaan luettavissa tässä. Laina-lista 8,4 miljardin euron veronkiristyksistä. Veronkiristykset teemoittaa laiteltuna sekä tuottoarvio vuoden 2027 tasossa ja lähdetuottoarviolla. Mä en tiedä, et, ää, kuinka paljon niinku, oikeastaan mä sille, niinku, kiinnostaa nämä tarkemmat laskelmat. En ole ekonomisti, en voi vilkasta tai taloustieteilijä, ää, ää, koska niinku, yleisesti ottaen Meillä voi olla joku verojako, jota ei kannata nostaa, josta ei ole hyötyä. Esimerkiksi turpe turpetalous on totta kai semmoinen, mihin kannattaa työntää tosi paljon rahaa. <laughs> Mä en mieti sillä, että ää, kun me puhutaan jostain, että pitääkö nyt jotain asumistukea laittaa sitten sit meillä on jotain semmoisia, että, että turpeen ja turkistarhauksen niin tota, tukeminen, tämä on tosi hyvä juttu. Ja sitten jos vielä katsoo vielä tarkemmin, että minkälaisen rahasummilla mulla tuetaan. Ah, okei. Okay. sitten mä tiedän, että tästä on niinku jotain, tota, oikeistolaisia samaa mieltä, mutta sitten se ongelma taas niiden kanssa on se, että ne on silleen, että otetaan tämä tuki pois ja ei tehdä mitään niinku niin ne, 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 voi olla samaa mieltä vasemmistolaisten kanssa, mutta on sillä, että niinku, vaan siinä mielessä, että mua kiinnostaa yhä tämä julkisen sektorin nollaamisprosessi. <coughs> Mä, mä en tiedä milloin me saadaan se ihmisten mieliin jotenkin, että jos, jos sä vähennät julkista sektoria, niin sä et vähennä yhteiskunnallista sektoria. Sä, sä laitat vain yksityisen sektorin tuottamaan, se ei ole vähemmän tota, vastuuta. Mä, mä en tiedä milloin me saadaan se ihmist, ihmisten kaaliin tietyssä mielessä. Esimerkiksi Yhdysvalloissa meillä on monia isoja toimijoita, jotka hoitaa siellä asioita. Ne on yksityisiä yrityksiä, mutta ei ne niin loppukäyttäjälle kauheasti eroa kokemuksena. Muuta kuin se, että sillä on paljon vähemmän kontrollia siihen. Ne pystyy tekemään paljon enemmän sellaisia asioita, mitkä kuulostaa laittomilta, mutta ei ole. Ja sitten se maksaa ihan vitusti. Et, niin kuin, että jos sulla on joku päiväkoti yksityinen, niin se ero sulle niin loppukäyttäjän on vaan se, että se on vitun kallista sun on vaikea olla varma siitä, miten se on reguloitu, ja sitten sä pystyt valikoimaan enemmän. Ja sitten nämä on taas sellaisia asioita, mistä ihmisille ei ole mitään hajua, että mitä tarkoittaa oikeasti, että kuluttajat valitsevat asioita. Kuluttajilla on aika hankala tietää monia asioita. Äh, takia meillä on vähän sellainen malli, että meillä on yksityiset markkinat, missä suuri osa rahasta menee siihen, että ne manipuloi ihmisiä, eli markkinointia ja kaikkeen muuhun koska kuluttajat tosiaan tekee valintoja, niin pääpainopiste ei ole siinä, että sä teet tuotteesti, vaan pääpainopiste on siinä, että sä markkinoit sen tuotteen. Jonka takia seurauksena on just se, että ihmiset on sillä, että Vau, tämä oikeasti näin huonosti? Mä en olisi koskaan tiennyt, kun joku tutkiva journalisti selvittää jotain. Että kaikki, kaikki näin nämä, nämä asiat on suoria vale, valheita. <laughs> wow. Ja sitten mitä ihmiset ei myöskään ymmärrä on se, että jenkeissä voi olla suhteiden pakosta olla niin, että ihmisellä maksetaan 80 dollaria vuodessa siitä, että se on mäkkäristöissä. Miksi? No sen takia, että ne el elämisen kustannukset on niin iso. Miksi? No esimerkiksi sun lapsen päiväkotihoito maksaa 2000 dollaria kuussa tai 1000 dollaria, tietenkin vaihtelee, mutta niin kuin se vaatii, että sulla on rahaa. Ja sitten siellä on monia asioita, missä niin kuin sitten kun julkinen sektori ei hoida niitä, niin yksityinen sektori, joka se, että hoitaa niitä yhteiskunnallisesti. Siis se, mikä tämä prosessi on, on edelleenkin vaan se, että julkinen hallintopuoli, että me ei haluta hallinnoida yhteiskuntaa, että, et nämä voi hallinnoida yhteiskuntaa. Siis se on käytännössä sitä järjestelmän palauttamista niin kuin osittain jos te, jos te katsotte jos te näitä esimerkkejä, niin siis siellä on se, että julkinen sektori ei käytännössä ole olemassa, vaan yksityiset sektorit omistaa niin kuin alueita sieltä maasta ja omistaa omat poliisivoimat ja niin edespäin. Et sitä se siis on. Et se, se, että julkissektori kavennetaan, ei poista, että siellä on joku valtaa käyttävä taho, joka käyttää sitä valtaa paljonkin ja ei aina vaihtoehto ihmisillä. Mutta on se illuusio, mitä myydään koko ajan. Ja Tietenkin sit se illuusio pätee paikkansa niin näin skifimaailmoissa tyyppeihin, jotka on näitä feuraalilordeja käytännössä, joille, joille kumuloituu jatkuvasti enemmän ja enemmän rahaa. Yksi suku alkaa omistaa jotain tiettyjä asioita, niiden jälkeläiset alkaa omistaa tiettyjä asioita. Nämä kaikki tekee yhteiskuntamuodostelmaa koko ajan sillä tavalla, että jos ei sulla ole alkuperäistä pääomaa, niin sä et voi koskaan kerryttää sitä samoissa määrin, mitä he kerryttää. Eli se jatkuvasti niin menee pienemmäksi ja pienemmäksi ne huiput siellä. Tämä ei ole mitenkään kauhean vaikea asia hahmottaa ja tämän niin kuin, jatkuva kiihtyminen koko ajan menee, mutta siis niin kuin, että mun mielestä niin kuin, joku budjettikeskustelu siihen, mitä veroja tai muuta tehdään, niin tuntuu mun mielestä niin toissijaiselta, koska tämä, tämä on se todellinen jatkuva, mitä tehdään. Kysymys on siinä, että ää, annetaanko me yksittäisille randomeille tahoille, millä ei ole melkein mitään vastuuta asioista, niin ää, roolia näissä hommissa. Ja sitten jos meillä alkaa olla lastensuojelun puolella, että niin jostain, ää, niin tälle, että missä niin sijoitetaan lapsia ja muuta, niin alkaa olla aika merkittävä osa yksityisiä toimijoita. Joita toki reguloi Suomessa sosiaalihuoltolain niin pykälät, mutta siellä on vähän erilaisia vastuukysymyksiä aina näissä asioissa. Ja mikä, mikä niin ehkä sit vaatii sen marksilaisen analyysin, niin on siis se, että, jos joku asia tuottaa voittoa, niin mehän ollaan mystifioitu se voitto itsessään. Et me ollaan sillä, että jos joku lastensuojelulaitos tekee sata tonnia voittoa, niin se on tehnyt hyvää lastensuojelutyötä. Mä, nyt, niin mä tiedän, sitä on mun mielestä mielenkiintoista, mutta mä tiedän, että jos mä esittäisin tämän kysymyksen, niin moni vastaisi, että kyllä on tehnyt. Siinä ei ole mitään tarkentavia kysymyksiä siihen asiaan. Se on mun mielestä se mystifioinnin aste, mihin me ollaan päästy. Mulla on täysin järjetöntä, niin kun, että joku tekisi tämmöisen väitteen ja se kertoisi siitä, että se lastensuojelu on hyvällä tasolla. Mun herätyskellot herää kaikista eniten, jos joku yritys tekee isoa voittoa. Niin kun, ja se pätee melkein kaikkiin asioihin. Ja jos kyseessä on se, että ihmisten asioita hoidetaan ja tekee voittoa, niin se herättää mulle tosi paljon kysymysmerkkejä, varsinkin jos ne voitat on isoja se, ja se ei ole paranoidista ajattelua, koska siis se on se, että ää, jos joku ase, ää, no asekin, mikä, mikä, että jos joku asia vaatii X määrän tuotantoresursseja, että et se vaatii resursseja sille, että sä voit antaa sen palvelun. Ja verrattuna muihin kilpailijoihin sitä ei paljon voittoa, mutta sun asiakasmäärät ei välttämättä voi olla niin paljon isompia. Tai ne on. Siinäkin on monia sellaisia asioita, jotka voi mennä aika kyseenalaisilla ulottuvuuksilla, että miten niin asiakasmääriä voi tulla lisää äärimmäisen paljon. Mutta ää, mun kysymys on se, että miten sä oot rikkonut lakia niin, että sä et ole jäänyt kiinni siitä? Ja mitä joku tutkiva journalisti jossain vaiheessa löytää tästä asiasta? Koska äh, jos sä voit tehdä hyvin paljon halvemmalla jotain asioita, niin äh, verrattuna kilpailijoihin, äh, niin monesti se on sitä, että sä, sä teet niitä asioita, sä hoida niitä ihmisiä, sä teet jotain työntekijöiden kanssa. Kaikkien näiden yhdistelmä. Ja sitten jos mietitään, niin julkiseen sektorilla joku voi toimia huonosti, joku sairaala tai joku muu, mutta niillä niil on erilainen. Niinku, peli, mitä ne pelaa. Et niiden peli ei, ja siis tämäkin on toki muuttunut. Äh, ki kiitos äh, niin kuin kaiken tämmöistä niin kuin tuomisena sitten julkiselle sektorille. Et, et jos te haluatte ihmetellä niin kuin tulevaisuuden pommeja koko ajan, mitä tulee sit, niin kuin sosiaalihuollon puolella, niin ne liittyy aika paljon tähän, varsinkin yksityisöitä ja liittyvät asiat. Mut, ähm, äh, Ideana on sitten miettiä, että niinku yrittää muovaa sen liikevoiton puolisin julkisella puolella. Eli miten me voidaan vähentää budjettia ja saada niinku ikään kuin paperilla samoja tuloksia, joka tarkoittaa, että me saadaan paperilla paljon huonompia tuloksia, mutta me voidaan jotenkin leipoa se paremmaksi tulokseksi. Ää, ei niin, että meitä kiinnostaisi helvettiäkään se, että mitä sillä ihmisellä tapahtuu, me voidaan sanoa, että se on prosessoitu. Me voidaan sanoa, että tämä prosessi on käyty loppuun asti tämän ihmisen kanssa. Eli me ollaan vaan niinku todettu, että, tässä on tämä moniongelmainen ihminen ja sovitaan, että sä oot kunnossa. Ah, tilastossa me ollaan niinku saatu nyt niitä. me ollaan saatu vaikka erityistuen tarpeinen ihminen pois erityistuen tarpeisen asemasta. Vaan sopimalle, että se ei ole sitä. Ja, kuka tahansa tietysti ideologisesta kaudesta, joka katsoo näitä tilastoja, ja että tilasta Et vau, me ollaan saatu tehostettua näitä asioita. Vau, meillä toimii asiat paremmin. <coughs> Laina korostaa, että kyseessä ole STTK :n esitys Hän sanoo listaa omaksi hahmotelmakseen siitä, mitä Suomen veroaste olisi vakautettavissa. 8,4 miljardin euron listassa veronkierrestykset kohdistuvat karkeasti jaetultuna yrityksiin, varkkaisiin henkilöihin, autoiluun sekä ympäristö- ja terveyshaittoihin. Lisäksi hän perusi hallitusohjelman veronkevennyksiä lähes, veronkevennyksiä lähes miljardin euron edestä. STTK on misti katsoi, että katso, että koronapandemian aikana tuettua yrityskenttää on nyt syytä vastavuoroisesti osallistaa enemmän yhteiskunnan rahoittamiseen. Tässä voidaan ehkä mennä myös siihen, että mun mielestä näitä kysymyksiä pitää vaan käydä niin kuin näin yksinkertaisella tasolla läpi, koska musta tuntuu, että suurempi osa yhteiskunnallista keskustelua ei käy semmoista keskustelua, että mit mitä on verotus? <min> Mikä on verojen tarkoitus? Me, me käydään keskustelua, että meillä on liikaa veroja, meillä on liian korkea budjetti. Okei, mitä nämä kaikki asiat tarkoittaa? Ähm, koko ihmiskunnan historia on kehittynyt yhteiskunniksi sillä tavalla, että ne on keskittänyt resursseja ja jakanut niitä toisilleen. Ja tämä keskittämisprosessi on voinut tapahtua väkivallan kautta sillä, että sulla on niitä feudalilordeja, kuninkaallisia, aristokraatteja, mitä tahansa muuta. Mitä he tekevät, niin on se, että he menee ihmisten luokse on silleen, että mä tapaan sut, jos et saa mulle tiettyä osuutta näistä asioista ja ne kerää ne osuudet yhteen ja käyttää niitä resursseja sit niinku siihen, että ne valtaa muita alueita, laajentaa omaa aluetta ja rakentaa sinne asioita. Tämä on sitä niin tietynlaista verotusta. Ja sitten jos mietitään siitä eteenpäin, niin sitten meidän verotus on sitä, että ihmiset niinku maksaa palkastaan sen tietyn määrän veroa. Meillä niinku suoranaisesti ihan näin överiä muotoa siitä, että väkivaltakoneista tulee. Mutta väkivaltakoneista tulee, koska sillä on tota, juuri niin kuin lailliset seuraukset, jos tota, et maksa sun veroja. Niin siinä mielessä lopulta siinä on se väkivaltakoneiston seuraus. Niin sen idea on myös niin tämä, mutta sit sen idea voi ymmärtää sillä tavalla, että se on sellainen asia, joka niin kuin nimenomaan toimii. Eli, eli se toimii siinä mielessä, että... että me voidaan kyllä ikävässä mielessä päätyä valtaamaan muita alueita, mutta me niin ei me, me, me niin yhteiskunta pelaa, koska meillä on iso määrä budjetteja, missä me niin kuin maksetaan tiettyjä asioita, esimerkiksi terveydenhuolto ja muuta tämmöistä. Nyt se ongelma, sit, mikä meillä on, niin on siis se, että jos me ajatellaan, että jokainen ihminen menee töihin ja tienaa asioita ja sitten vaan maksaa itse kaiken, niin se on kaikista epätehokkain keino oikeasti saada ihmisille ne kaikki kyseiset tietyt palvelut. Tämä johtuu siitä, että meidän niin kuin jos mitään riskejä, niin niitä on mahdoton ennustaa. Mä tiedän, että tämä tulee edelleen uutisena monelle ihmiselle, mutta me voidaan ennustaa tulevaisuutta. Vaikka me tiedetään todennäköisyyksiä avoimessa systeemissä, joita on käytännössä mahdoton laskea, niin siitä huolimatta me ei voida. Niin kuin tai niin kuin, että jos me lähdetään tekemään jotain, meillä on 70 prosentin mahdollisuus onnistua. Se kuulostaa hyvältä, mutta niin kuin se on kohtuullisen merkittävä, että me täydellisesti epäonnistutaan, mitä me sitten tehdään. Se oli meidän vika, vaikka me ollaan niitä se todennäköisyydessä. Jos nyt leikitään, että meillä on tämä maailma, että me voidaan nähdä kaikessa todennäköisyydet, niin meillä on silti X määrä ihmisiä, jotka se sen ulkopuolelle. Ja sitten jos me katsotaan kaikkia systeemeitä, missä verotusta on ö, pyritty manaltaan mahdollisimman paljon, laitettu ihmisen vastuulle ne tietyt asiat, niin nämä systeemithän toimii tosi huonosti niin kuin yksittäisten ihmisten kannalta. Edelleenkin siis, niin kuin, kyllä, niin kuin, jos mietitään maita, niin kyllä ne voi sillä, että ihmiset voi äärimmäisen huonosti, ja ne maat voi olla ekonomistisia ja militaristisesti mahtavia maita, mutta kukaan ei haluaisi asua siellä niin kuin perusihmisenä joka on mun mielestä yleensä hyvä mittari yhteiskunnalla. Jos kukaan ei halus perusihmisenä asua siellä ilman, että se valmista, että se olisi mahdollisimman rikas, niin se todennäköisesti ei ole hyvä yhteiskunta. Mutta tota, meillä on monia ihmisiä, joilla on ehkä omia psykologisia syitä sillä, että miksi ne tota, ajattelee itsensä tietyllä tavalla tai miksi ne suhtautuu muihin ihmisiin tietyllä tavalla ja miksi ne haluaa ehkä rakentaa yhteiskuntaa sillä tietyllä tavalla. Tämä jää avoimeksi kysymykseksi, mikä tämä tarkempi psykologinen profiili on. Ä mutta näissä maissa ö, näkyy myös se, että ihmisten on tosi kallis asua siellä, siellä on halpaa ruokaa, ää, siellä on yleensä pakko olla, mutta sitten mikä muu ei ole halpaa, no monet pakolliset asiat, sitten me nähdään sitä, että ihmiset tienaa tosi paljon näissä maissa enemmän sillä, että ne maksaa vähemmän veroita, eikä ihmiset ei ymmärrä kauhean hyvin verotusta, Yleensä asiat esitetään näin, että suurin piirtein Suomessa 80 prosenttia menee veroihin ja muualla menee 10 prosenttia. Tota, verot voidaan vähän laskea eri tavoin myös. Ja voidaan, Varsinkin niin, että Suomessa voidaan laskea verot niin, että ne on maksimoitu ja muissa maissa ne on minimoitu. Ja tämä on totta kai tämä on tosi rehellistä tilasto mitä tehdään jatkuvasti, mutta. Tota, vaikka niitä vero, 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 tai niin kuin, että maksettaisiin enemmän veroja omista rahoista, niin sit tilanne on tosiaan aika monesti näissä, näille ihmisille se, että niillä on paljon kalliimpaa asua siinä maassa. Ne tulee paljon huonommin toimeen sillä rahamäärällä. Ja tämä johtuu siitä, että, että, se yhteiskunta, politiikka on tarkoituksen luonut sellaista ympäristöä, missä kaikki, että siellä on tosi paljon toimijoita, jotka pyrkii koko ajan ryöstämään sinulta mahdollisimman paljon rahaa ja antamaan tosi paskaa palvelua, jotta ne voi kusettaa mahdollisimman paljon rahaa. Ja mä tiedän, että sitten tietty ideologia jatkuvasti jaksaa ke keksiä näitä tarinoita. Niin kuin, musta tuntuu, että tämä on joku sellainen, niin kuin, että ihmiset on oikeasti lapsen tasolla kehityksessä, mutta jotenkin sellaisia tarinoita kaikista Applesta, Steve Jobsista ja muusta. Että tota, totta kai niin tuote aina myy ja bla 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 ja bla. Sitten se todellinen käytännön maailma on aina semmoinen, että isot yritykset syö kaikki innovaatiot ja käyttää lakikoneistoa siihen, että voi tuhoa ne ihmiset, jotka niitä innovaatioita tekee. Ää, ää, et se, se, on sitä, se on sitä yritysmaailmaa. Ähä lakikoneisto ja muu toimii, sulla on isommat valtasuhteet, jos sulla on paljon rahaa, yrityskilpailu mielessä, niin kuka tahansa isompi toimija päättää mennä pienemmän toimijan perään, niin ei se pieni toimija tee absoluuttisesti mitään, vaikka sillä olisi maailman paras tuote. Et, et sä voit kuristaa ne kuolijaksi kilpailulla. Sä voit olla vaan silleen, että onpas sulla hieno kahvila tuossa vieressä, mä oon vaan siihen kahvilaan, jossa on kaksi kertaa halvempaa kahvia ja katsotaan, mitä tapahtuu. Sitten voi tehdä kampanjaa ja sitten ihmiset voi olla sillä että je, iso vasta, pieni vastaa iso ja, ja, ja joo, voi toimia mahtavaa. No. <coughs> Ai niin, tuota artikkeli. Toisaalta no, esimerkiksi epäterveellisiin tuotteisiin kohdistuvat veronkiristykset ja autoilin veronkiristyksen kohdistuvat myös, kohdistuvat myös pienituloisiin. Eli kyllä tässä on tarkoitus osallistaa kaikkia, laina sanoa. Ja liikenteen verotusta on hänestä tarpeen kiristää siksi, että ilman uusia toimia autollista saatavia verotuotteita ennustetaan laskevan tuntuvasti. <coughs> Suurin yksittäinen toimi lainalistassa on yritysten tuloksesta perittävän yhteisöveron korottaminen kahdella prosenttiyksiköllä 22 prosenttiin. Valtiovarainministeriön arvion perusteella hän laskee kiristyksen tuoman vuoden 2027 tasossa noin miljardin euron verotuotot. Yrittämisen veronkiristyksistä kohdistuisi myös yrittäjävähennyksen poisto. Verovapaiden yhteisöjen, kuten säätiöiden ja ammattiliittojen osinko- ja kiinteistötulot lainapanisi verolle. Pitkään poliittisen kiistelyn kohteena olleen listaamattomien yhtiöiden osinkoverohuojennuksen laina poistaisi kokonaan. He myös ottaisi käyttöön varallisuusveron. Laina ei määritä toteutustapaa verolle, mutta pitää esimerkkinä verotuoton mahdollisesta mittaluokasta vasemmistoliiton esittämää miljonääriveroa vero tuottaisi eduskunnan tietopalvelun laskelman mukaan noin 600 miljoonaa euroa vuodessa. Puolen prosentin vero kohdistuisi miljoonan euron rajan ylittävän nettovarallisuuteen, johon ei lasketa mukaan omaa asuntoa. Ää, tässä on myös mielenkiintoista, myös, jos miettii näitä, että. Rikkaat ihmiset poistuu Suomesta. Mun vastaus on, terve menoa, mutta syy, miksi ne ei oikeasti poistu, on se, että ne maat, missä rikkaita kohdellaan äärimmäisen hyvin, on sellaisia maita, että se todennäköisesti tuut tapetuksi siellä. Että terve menoa Meksikoon. Sillä on syy, miksi jotkut yhteiskunnat hajoaa siihen, että siellä varallisuuserot kasvaa isoksi ja niin kuin rikkailla on tosi mukava olla siellä, kunnes se huomaa, että ei olekaan, koska me edetään, vaaditaan niin iso tappamaan muita ihmisiä, jotka yrittävät tappaa meitä ihmisiä, että ehkä me ei haluta asua tässä maassa. Ja siis tämä on sitten semmoinen, että tästä on välimuotoja, mutta sitten ne välimuodotkin on sillä, että mitä enemmän se yhteiskunta itsessään niin pyrkii siirtämään poliittisia velvollisuuksia yksityisellä sektorilla, niin sen enemmän se alkaa hajoamaan siihen, että nämä kaikki toimijat niin kilpailee toisiaan vastaan darwinistisessa mielessä. Tai näin oikeastaan näin, mä periaatteessa jo. Darwin ihan tarkoittaa sitä, mutta mietin, että niin tietyssä mielessä ehkä joo, että, siis niin kuin, että kyllähän ne niin siinä tietyssä systeemissä päätyy selviämään ja sitten ne on sen laisia jos systeemi muutettaisiin, niin ne kuolisi pois heti, koska ne ei ole millään tavalla vahvoja, ne on vaan adaptoituneita ympäristöönsä, mutta tota, joo joka voikin toki olla mielenkiintoista, että joku yritys, joka tulee Suomeen silleen, että hetkinen, eikö mä voikaan tehdä näitä kaikkia laittomia asioita? Mä en voikaan toimia vahvana toimijana täällä. Ää, pitäisikö vielä lopata teidän lainsäädäntöä erilaiseksi? <laughs> me, me ei pysty meidän tuotteella toimimaan täällä. me tarvii vähän tota, muutamia laadunvalvontajuttuja juttuja täällä Ää, hiottavaa alaspäin. <coughs> yhtään noin puoli miljardia euroa laina keräisi kiristämällä pääomatuloverotusta prosenttiyksiköllä, ulottamalla varainsiirtoveron arvopaperikauppaa, poistamalla sukupolvenvaihdosuojennoksen ja rajoittamalla asuntosijoittajien rahoitusvastikkeen verovähennysoikeutta. Liikenteen verot ja valmisteverot lainasi indeksiin. Hän lisäksi korottaisi ajoneuvoveroja ja tekisi liikenteen verouudistuksen. Se voisi hänen mukaansa tarkoittaa esimerkiksi auton hinnan mukaan maksettavaa vuotoista veroa tai sähköautoja autoverovapautuksen poistoa. Terveyshaittoihin kohdistuisivat alkoholiverojen ja tupakkaveron korotukset sekä sokeri- suolaan ja tyydyttyneeseen rasvaan kohdistuva uusi terveysvero. Ää... Mä en itse lähtisi, niin kuin... tai on nyt taas tämmöisiä kysymyksiä, mutta siis mä, mä vaan nostaisin jotain muita veroja ja sit vaan niin hoitaisin jotain teidän huoltovelkaa sillä, enkä niin rokottaisi kaikkia autoilijoita sillä samalla tavalla, Ää... Nämäkin on taas sit asioita, että jos esimerkiksi autoiluverotusta ja muuta ei hoideta, niin ää, ei kannata ihmetellä teidän kuntoa. Et tota, <coughs> niinku, jos miettii vaikka jotain tämmöisiä niinku asioita, niin, niin niillä on vähän niinku syy, miksi ne on niinku olemassa sitten tietylle määrälle ihmisiä, niinku, että sitä voitaisiin. Hallitusohjelman verokevennysten peruminen tarkoittaisi muun muassa pieniä ja keskituloisten palkansaajien, palkansaajien yhteensä noin puolen miljardin euron ansiotuloverotuksen kevennyksen, kevennysten perumista ja suurituloisten solidaarisuusveron kevennyksen perumista. Monille esittämillä verokeristyksille laina on pystynyt löytämään tuottoarvion valtiovarainministeriön papereista. Jälkikin toimilla valtiovarainministeriön arvioita ei kuitenkaan ole saatavissa. Esimerkiksi arvio terveysveron 650 miljoonan euron vuosituotosta on sosiaali- ja terveysalan kattojärjestön SOSten tekemä. Arvioita rahoitusalan kohdistuvasta rahoitustoimintaverosta, vakuutuskuorien verottamisesta ja korkojärjestelyihin sekä pöytälaatikkoyhtiöihin puuttumista taas pohjautuvat sosiaalidemokraattisen ajatuspaja ja säätiön arvioihin. Nämä tarkoittaa käytännössä siis niinku tota, ä, verovälttelyä, ä, laillista verovälttelyä, jota kaikki ihmiset tekevät, kun ne menevät ostamaan viinaa. Eli, eli, joku yhtiö, joka siirtää jotain kymmeniä miljoonia euroja, niin tämä on vähän sama asia, kun ihminen menee viro ostamaan halpaa viinaa. <coughs> tai sata jo miljoonia euroja. Mut, ne, ja. On selvää, että kaikki arvioihin sisältyy epävarmuuksia. Lainan mukaan hänen hahmotelmansa tarkoitus on ennen kaikkea havainnollistaa mittaluokkaa. Lainan listaa arvostellaan vastapuolella todennäköisesti talouskasvua tukahduttavaksi ja yritysten menestystä heikentäväksi. Nämä on siis sillä mielessä mielenkiintoisia, koska siis jos meillä ei ole toimivaa terveydenhuoltojärjestelmää, niin sillä ei ole mitään merkitystä talouskasvun kannalta. Jos meidän koulutusjärjestelmä ei toimi, niin sillä ei ole mitään merkitystä talouskasvun kannalta. Jos meidän sosiaalihuolto toimii, niin sillä ei ole mitään merkitystä talouskasvun kannalta. Et jos jollakin lapsella on ongelmia ja siihen ei puututa, niin sillä ei ole mitään vaikutusta talouskasvuun. Siis, mä en ole ehkä tätä koskaan ymmärtänyt, mutta siis mikä tahansa verotuksen nostaminen sen perusteella, että budjettia saadaan tasapainoiseksi, niin se ei ole koskaan perusteltua. Mikä tahansa leikkaus, mikä tapahtuu julkiselle sektorille, niin se on aina ja ainoastaan perusteltua. Ja siis, jos se leikkaus tapahtuu niin kuin siis, tota, ihmisille, jotka niin kuin, käyttää terveydenhuoltopalveluita tai sosiaalipalveluita, niin se on aina silloin perusteltua. Jos se koskee ihmisiä tai yrityksiä, jotka saa yritystukia, niin jos se niin kuin, liittyy yrittäjiin, niin jos on mitään tahansa järjestelmiä, jotka helpottaa sukupolven vaihdosta tai mitä tahansa järjestelmiä, jotka, tota, jo, no nämä on vähän pidempiaikaisia järjestelmiä, missä tota, verotusta on suunnitella tavalla, että pääomatulot puolella voidaan siirtää tuloja ja niin kannattaakin tehdä ja näin edespäin, niin... se on aina talouskasvua korostava tekijä ja niihin ei koskaan voi puuttua, koska ne vaikuttaa talouskasvuun. Ja siis, niin kun, että jos me leikataan sairaalapalveluista, niin yksityinen sektori voi hoitaa. Jos yksityinen sektori vaikka -tä tässä on niin tämmöinen hauska ajatusleikki, mutta yksityinen sektori vaikka päätyy ottamaan tietynlaisen leikkausproseduurin, jonka seurauksena 90 prosenttia niistä leikkaukseen osallistuvista ihmisistä kuolee, niin Tämä ei tuottanut minkäännäköisiä menotuksia julkiselle sektorille, koska ne ei ollut budjetoinut tätä leikkausoperaatiota, vaan tämä oli vain tämän yksittäisen yrityksen konkurssi, mikä tapahtui. Excel-taulukoista oli hyvä ratkaisu ja kaikki näyttää hyvältä. Et me ei menetetty yhtään tässä rahaa. Tietenkin sitten oikeassa niin nämä ihmisten niin nämä seuraukset näkyy muualla. Et Tämä, mikä, mitä siis niin kuin edelleenkin niin kuin tämä, että julkinen sektori on liian paisunut, niin se edelleenkin tarkoittaa sitä, että me halutaan siirtää poliittista valtaa yksityiselle sektorille. Se ei tarkoita mitään muuta kuin sitä. Ja jotta tämä on koherenttia ja ihminen voi säilyttää tasapainotilan, niin sitten totta kai ei voida hyväksyä huonoa maailmaa. Jonka seurauksena sitten ajatellaan, että yksityinen sektori koostuu yksilöistä siellä ei ole minkäännäköisiä hierarkisia valtasuhteita. Jokainen yksilö voi mennä kylmään suihkoon ja ryhtyä yritysjohtajaksi ja parantaa yhteiskuntaa. Et yrityssektori on sellainen paikka, missä kaikki on psykopaattisia tota, toistensa vastaan kilpailevia ihmisiä, mutta samaan aikaan kaikki haluaa tehdä maailmasta paremman paikan ja haluaa parantaa maailmaa. Et kyse on vaan siitä, että mitä hyviä ihmisiä me ollaan. Ja, ja näin. Mulla on hyvin vähän sanottavaa siihen, että mitä me kikkaillaan näitä verojärjestelmiä. Mun aina kysymys on se, että miten paljon me halutaan antaa valtaa monille eri kasvottomille yrityksille, hoitaa lastensuojelua, hoitaa ihmisten hoitamista, hoitaa vanhusten hoitamista. Se on se mun kysymys. Koska kun me tehdään näin, niin mun mielestä on vähän väsyttävää sitten niin nähdä niitä jo etukäteen aikoja sitten tiedettyjä otsikoita siitä, mitä lastensuojelussa tapahtuu, mitä vanhusten huollossa tapahtuu hoidossa. Ja sitten katsoa jotain pidemmälle tässä on tota, yhteiskuntia, kuten Yhdysvaltoja. Ja katsoa tilanteita, missä joku on sillä, että hups keikkaa, sata vanhusta kuoli, oho, ja sitten sillä joku osavaltio, okei, okay, meillä ei ole enää sopimusten kanssa. Sitten tulee joku toinen tyyppi ja sillä oho, hups, keikkaa, sata vanhusta kuoli. Ja sitten tota, osavaltiossa sellaisia. okei, okay, no meillä ei ole enää sopimusten kanssa, että te osaatte asiat. Sitten tulee toinen, sille hups, keikkaa, sata vanhusta kuoli. Okei, okay, Ja, ja sitten sit jossain vaiheessa se ensimmäinen, joka se ongelma, niin siinä tapahtui vähän fuusioita ja vähän nimimuuttuja. Sitten on sillä että hei, me voitaisiin nyt tehdä tämä asia. No se hetkinen, etteikö ole olisi... se, ei, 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 me ollaan ihan eri entiteetti nykyään. Ja sitten silleen hups keikkaa, satoja vanhuksia kuoli. Ää... Toki sitten että ehkä halutaan sellainen järjestelmä, että ei ole mitään julkista tahoa, joka tekee sopimuksen jonkun toimijan kanssa, että sitten se vaan alkaa automaattisesti toimimaan. Sitten jos siellä tulee joku ongelma, niin on vaan silleen, että näin vaan joskus käy. <laughs> ja sitten voidaan sopia niin, että julkinen puoli ei voi haastaa heitä oikeuteen tai yksityistä ihmistä ei voi haastaa heitä oikeuteen heillä on tämmöinen suoja. Sä oot allekirjoittanut paperit, että jos tulit tänne hoitoon, niin sä vapautat kaiken vastuun siitä, mitä hoitovirheet siellä tapahtuu. Mä en ihan varma, että joku jossain vaiheessa lopaa tämmöistäkin, tai varmaan lopannutkin, että on kaikkien etu, että tämmöinen sopimus on mahdollista tehdä, koska se lisää talouskasvua.